Tässä ovat Samuli Pietikäinen ja Ville Keskikuru. On kaunis kesäpäivä ja aurinko paistaa kirkkaasti. Huolet eivät näitä herroja paina. Kato, Ville. Eikö tuo sun mielestä aika tutun näköinen? On kai. Hetkinen. Eikö tuo joku näyttelijä? Niin kuka? No se, joka oli siinä yhdessä leffassa, joka käytiin kerran katsomassa. Mä oon aivan varma, tuo joku näyttelijä. Missä mä oon nähnyt nuo kasvot? Eiku, hei. Toi oli se... Toi oli siinä joulupukkileffassa. Niin olikin. Mut mikäköhän ton nimi oli? Pidä sitä nimmaria. Sillähän se selviää. Anteeksi, mutta ettekö te ollut se näyttelijä? No. Sä olit siinä joulupukkielokuvassa. Kyllä. Saisiko nimmari? Okei. Pistä siihen, että Villelle. No, mitäs te täällä? Eipä tässä mitään. Cameo roolissa. Juju. Siis missä? Siis mä olen cameo roolissa tässä elokuvassa. Siis missä elokuvassa? Tässä näin. Tää on Eemu Laurila ja Pyrkän on uusi pätkä eräänä kesäisenä päivänä. Ollaanko me... Voi vittu! Ei ole kerrottu mitään tästä leffasta. Olis se kaksi voinut eka edes ilmoittaa ennen kuin rupee kuvaa meitä? Niin. Toi on varmaan yleisö. Niin. Vahtaa meitä niinku häkissä olevia apinoita. Hei! Tee temppu! Saamari! Mekä pois! Toi ei varmaan auta, Sam. Tekö tiesitte tästä? Totta kai. Mä olen tehnyt tätä sen verran kauan, että mä tiedän milloin mä oon elokuvassa ja milloin ei. Ehkä me voidaan vielä paeta. Tehdään näin. Näkemiin! Toimiksen, päästimme pois. Ei, me ollaan edelleenkin täällä. Kiva nyt pyöriä ympäriinsä, kun kamera pörrää vieressä. Hei Ville, missä sä oot? Mihin hemmettiin sä meet? No mitä nyt? Mihin sä katosit? Mä yritän päästä pois elokuvasta, älä häiritse. Turha juosta karkuun, sä oot edelleen kuvassa. No hitto. Niinpä se onkin. No mä lähden tulee takas. Mitä te siinä toivotatte? Antakaa vetää! Häh? Huudut sä mulle vai? Miten sä täällä kiljut? Uhkailet sä mua? En minä teille huutanut, vaan noille katsojille. Haluat sä turpaas? Olis varmaan parempi mennä kotiin, kuin jäädä tänne pyörimään. Joo. Mennään vaikka bussilla meille. Tietäisiköhän tuo nainen jotain tästä jutusta? No, mä lähden sitä vois kysyä. Hei nainen! Niin? Tiedätkö te, miten me päästään tästä elokuvasta pois? Mitä? Mistä elokuvasta? Mikä tää juttu on oikein? Hei, mun täytyy nyt kyllä mennä. Mitä ihmettä toi oikein oli? Mä taidan tietää. Tää on tietysti elokuvan leikattu versio, ja nää kaikki ihmiset täällä on vaan leffahahmoja, ja niillä on oma tehtävänsä tässä kohtauksessa. Me ollaan täällä vaan häiritsemässä elokuvan kulkua. Ei siis tiedä olevansa mukana elokuvassa.
Ei, jos niille ei kerro. Tai jos ne ei ole kameroolissa. Mennään bussipysäkillä. Kato Tuomas! Hei! Me taidat olla aina tätä ongelma kanssa. Säkin oot vankina tässä kirjoitussa leffassa. Itse asiassa en. Mua vaan pyydettiin taas sen pienen cameo-rooliin. Mutta joo, taidanpa mennä nytten. Tässä. Hei, nää sitten. Hei, mihin sä meet? Älä nyt mene mihinkään. Oota, hei. Ja niin Samuli ja Ville olivat matkalla kohti Keskikurren taloa. Hetkinen. Kuulit säkin jotain? Samuli oli unohtanut ottaa bussikorttinsa mukaan, joten hän joutuu maksamaan bussilipusta 2,50. Onko tuo joku kertoja vai? No, joo, pakko kai se on myöntä. Täällä ollaan. Mitä peliä tää on? Missä sä oot? No, mua vaan pyydettiin tähän kertojaksi. Luulet, että saa jotain palkkaakin, mutta en missä saakkaan. Arvoin, pistikö vituttaa. No et oo ainoa. Meidät huettiin myös tähän. Miten me päästään täältä pois? Kysyi Samuli, mutta kertoja ei vastannut hänelle, vaan päätti hiljentyä. No voi vittu! Bussi tulee mennä. Nyt riitti. Me tehdään näin. Me istutaan tässä protestoimassa, kunnes jotain tapahtuu. Elokuva loppuun asti. Hei, mitä toi oli? Kellohan on jo 8. Äsken se oli vasta 2. Toi oli varmaan leikkaus. Pyry varma kikkailee editointiohjelmalla. Mitä hemmettiä? Tää on aika sairasta. Tää on. Ehkä meidän pitäis mennä vaan nukkumaan. Sitten kun me herätään tää... Mitä helvettiä? Samppa. Leffa jatkuu edelleen. No voi perkele. Mä lähden suihkuun. No sehän kävi nopeasti. Kokeile säkin tuota. Joo. Kokeillaanpas tällaista. Mä käyn nyt Pariisissa. No voihan vittu. Olo on niinku BBS. Onks sulla mitään ideoita? Itse asiassa yksi päivä tässä kirjastossa mä huomasin semmosen kirjan. Sen nimi oli Näin selvit pois elokuvasta. Niin ehkä se voisi auttaa meitä. Sen avulla voidaan päästä tästä pois. Nyt ei näytä kirjastoa. Ja niin Samuli ja Ville lähtivät kohti kaupungin kirjastoa. On hiljaa! Sepä kävi nopeasti. Hyvä, että ehdin uuden paidan laittaa. No, ainakin me ollaan perillä. Päivää. Meillä on tunnet elokuvaan ja teki olette siinä mukana. Löytyisikö teillä kirjaa Näin selvit pois elokuvasta? Me tarvitsemme sitä heti.
Ne tekee elokuvaa. Hei, onks mun hiukset hyviä? Miten nää meikit? Kirja. Aivan, joo, katsotaan jos meiltä löytyisi sitä. Joo, kyllä meillä pitäisi olla sen kirjan tuolla hyllyssä, että mennään katsomaan. Ei sitä nyt kyllä näyttäisi löytyvän. Koneen mukaan sen pitäisi olla täällä. Eemu ja Pyry on varmasti ottanut sen kirjan pois hyllystä, ettei me löydettäisi sitä. Eemu on varmaan tarkistanut kuvauspaikat etukäteen. Kuka sen kirjan on kirjoittanut? Jörgen Bratwurst. Hän on saksalaissyntyinen kirjailija, joka asuu nykyään Vaasan Palosaaralla. Kiitos. Lähdetään sinne. Anteeksi, en oista mitään. Ketä minä huijaan? Ostan kaiken! Ei. Emme myy mitään. Tulemme puhumaan vain arvon kirjailijan kanssa. Jahas. Sisään sitten vaan. Mitäs asiaa pojilla on? Niin, juttuhan on nyt se, että me ollaan jouduttu elokuvaan ja me tarvitaan sun apua, että me päästään tästä pois. Kuulitko, Henri? Pojat väittää olevansa elokuvassa! Kuinka monta kertaa mun pitää sanoa, että mun nimi on Henrietta? Älä yritä, Henri! Ja tekin olette siinä mukana, siis leffassa. Älkää nyt viitsikö, pojat! Millä todennäköisyydellä muka? Perskele. Enpä olisi uskonut, että tämän päivän vielä koittaisi. Minkä genre leffa tämä muuten on? Thrilleri? Musikaali? No kyllä tämä on ihan suoranainen farssi. Mutta voitteko te auttaa meitä? Tehän olette vissiin kirjoittanut sen kirjan? Joo. Kirjoitin sen rahapulassa vuonna 1993. Kamalia aikoja. Tulkaa, tiedän mitä tehdä. Henri, lähden ulos näiden fabujen kanssa. Tulen päivälliselle. Usko jo, mun nimi on... Okei, siis ensimmäiseksi meidän täytyisi löytää tämän elokuvan käsikirjoitus, jotta tiedämme, mitä tapahtuu seuraavaksi. Onko teillä jommalakummalla hajua, mistä sen voisi löytää? Se löytyy varmaan Eemun luota. Hän on tämän elokuvan ohjaaja. Totta joo, mennään sinne. Hyvä. Seis. Mielenkiintoista. Hän on varmaan tähän elokuvaan käsikirjoitettu roisto. Rahat ylös, kädet tai henki. Anteeksi, mutta se taisi mennä vähän väärin. Saisinko? Totta kai. No niin. Kädet ylös, rahat tai henki. Te ammuitte hänet. Tietysti. Useimmiten elokuvissa pahissa aina kuolee, tai hänelle käy muuten vain huonosti. Jatketaan. Mikä toi oli? Tuossa lukee tuntia myöhemmin. Mitä kello? Tai älä sanokka. No se on 3. Ja äsken se oli 2. Sitä kutsutaan leikkaukseksi. Joo, me tiedetään. Tää on koettu ennenkin. Hei, löytyykö se kässäriä? Tarkistakaa taskunne. Ei oo mulla. Eikä mulla. No eiköhän me sitten löydetty sitä. Alkaa pikkuhiljaa kypsyttää tää tilanne. Onko mitään muita keinoja päästä pois leffasta?
No, yleensä elokuva päättyy lopputeksteihin. Hei, kato lopputekstit! No oli jo aikakin. Vihdoinkin. Paskareissu, mutta tulipa tehtyä. Ja liian kauan tää kyllä kesti. Onnellinen loppu. Ei kato, toikin oli tossa. Ihan randomia nimiä nuo osa. Kuka tuo on? No, mutta ei sen väliä. Kiitos herra kirjailija, teistä oli suuri apu. Eipä kestä herra. Ette kyllä missään välissä esittäytyneet. No, eiköhän tää ollut tässä. Loppuks se jo? No ei kyllä siitä vaikuta. Tuolla edelleen joku. Odottakaa, kyllä se kohta tulee. Voi säissä perkelessä! Tää on toivotonta. Okei, jätkät. Jos me oikeasti olemme tässä elokuvassa, eikä sillä enää loppua, meidän pitäisi tehdä jotain erittäin räväyttävää. Loistava idea. Voimme tehdä kaikkea, mitä oikeasti emme uskaltaisi tehdä. Ei meillä mitään hävittävääkään ole. Okei, let's do it! Yeah! Tästä se lähtee. Voi nähdä edessäni kauniit, yläosastavat naiset, korettain samppanjaa ja...